Morjesta, ja mä ajattelin, että ajattelin taas vähän pelata Bioshockia. Jäi niin hyvään paikkaan, että nyt ei voi lopettaa mitäs helvettiä. Okei, no ei saanut riehua tuo omiaan. Kokeillaan tätä hyppyhommaa. Tässä. Okei, mulla on noi täynnä. Otetaan massia, haulikon ammuksia. Okei, tosta vähän. Mitä to... Mä ajattelin, rupesko tää sekoon tää peli vai mitä helvettiä, kun sä heitti tommosen... Väreilyhäskö, oho väärämestä. Okei. Rocket Spear ammoja. Turretti ja kaikkea. Tulkaa tänne! Tulkaa tänne! Hei! Nää on hyviä. Voi vittu. Saatana. Ai pyrsö. Kai antaa tulla. Voi vittu, multa loppu eve. Okei. Tää ei sillä väliä. Mullahan tuttuun tapaan tää menee aina hienosti. Voi lisää. Yes. Mä nyt tässä kohtaa vaan toivon, että olisitte nyt tyytyväisiä noin mun siihen vetoon, että mä kuvailen HD:na ja mä en muista kun joku pelas kans HD:na, sitä valittiin, että älä kuvaa HD:na, että mulla on näyttö niin paska, että mä en pysty kattoo sitä, niin ei tarvi kattoo HD:na, että voi kattoo niinku sillä 480 laadulla, että sillä. Kokeillaan mitäs tää luonnistuu, no niin. Perkele, sori. Hei, ota se patukka siitä. No. Hyvä. Joo, taas on rahaa kertynyt. Parit evet tosta näin komeasti. Tää on, vittu, loistava masina tää trappi, tätä äijät lentää kilsojen korkeuteen. Vittu. Ei, näin, hienosti. Pitääks mun mennä tänne? No mä en mene sinne vielä, mä käyn ton yläkerran tsekkaan, mitä sieltä löytyy. Täällä on, näissä on aina tapana niinku ollu löytyäkseen jotain hyvää ja mielenkiintoista. Hei, tonne mä haluan. Musiikit. Ei, mä en halua mitään paskaa. Sieltä ei sitä saatana tipu mitään. Turretit on kans niinku osoittautunut todella hyödylliseksi kapistuksessa. What the beast is upon us, children. It wears a hide of iron, and its hands are death and change. Okay, it will seize the child from us, and with her... Niin, no mähän saisin... Mikä tää? Saisinko mä niinku... No, vittu. Short-term freezing drilli. No. Mikäs tää on? Niin, no mä en tee tolla nyt vielä oikein mitään, että... Kun mulla ei oo sitä... Otetaan toi hakkeri juttu.
Be ye soldier of the ground or angel of the sky. He must stand täältä. Fast and send it howling back. Joo, joo, höpises nyt. Mulla on tota upgrade weapon, jes vittu. Tää oli unohtuu. Mä en ota tota vielä, että emme poikki. But Sophia Lamb shows us that we are not alone. We are together as a family. So when you see a man brought to his knees, recognize that he is your brother and pull him up. Sophia Lamb teaches us what is in common is good. What is irreducible is right. She guides us all to the indivisible along a river of Adam. Rapture's daughter, Eleanor, shall be our vessel. In her, we shall be reborn. Joo, joo. No niin, ja nyt tää toinen. No, paras on se. All right, doctor. I'm here. But don't think wearing this butterfly means I'm happy. Grace, I know you all too well. Want of child defines you. But biological loyalty turns us against the rest of the world. Oi, sorry. We ought to love in equal measure. Your poverty is testament to that, but your voice inspires the people. I am asking you to join a much larger family. Though your body failed you, you shall live on in us. Niin, sun pitäisi elää tuolla. Joo. Klipsa. Mhm. Ja tarkkuutta saisi tohon. Sekin olisi ihan jees, koska tässä mitään muuta. Spare gun, mä en tarvi mitään. Toi machine gun, tarkkuus olisi kans ihan houkuttelun, mutta tää rivet gunin damage. Ne olisi parissa asessa, ja tää olisi kans toinen ihan saatanan kohon. Mutta mä ajattelin, että mä tota... Vittu. Haulikko klipsaisi. Mä otan tuon. Monessa tykki toi nyt oli kahdessa. Ei kyllä hirveästi panoksia. Joten mä en pelaa sillä. No, jatketaan setia. Käy. Ei saatana! Aaaa, vittu. Lennä ilmaan saatana. Ai perkele! Mistä? Mennä ilmaa. Lähde sääkö. Vittu. Peloittavia ääniä. Otetaan tommoset. Aa, sehän toi kauhee säkki. Lennä ilmaa. Okei, se ei vaikuta tohon, mutta se kaatuu maahan. Hyppäs uudestaan. Se voi sitten tappaa tällä helposti. Ai perkele. Lennä se ilmaan uudestaan. Pala poroksaa tänne. Yes. Joko tää nyt loppuis, hei. Joo, sää kanssa, vittu. Ai saatana. Pala. Vittu. Oi vittu, mä ajun lisää! Oi vittu! Ai saatana! Heltti! Tosta vähän lisää, näin hienosti! Onks tää nyt vielä jossain joku? Ahaa! Lennä sinne.
Voi vittu. Okei, tää oli bossi ilmeisesti. Pump control, Otto. Be in the back. One thing though. Once you transfer the suction to Dionysus Park...